Voi vittu, kun on tylsää täältä maalla. No, sanopas muuta, mutta onhan minulla tavan lehti, jota lukea. Hei, saas mäkin lukea sitä? Ei mä venyttele tässä. Hei, kato! Voi vittu! Voi kärpänen! Hei, kato! Kato, Amo! Kato! Kato, tuohon etää joku! Oh, mitä nyt? Kato nyt tonne! Häh? Ojaa, superhone. Se on vapeus. Ja ei mua kiinnosta sellaisen. Voi vittu! Mitä mä sitten tekisin? Voi vittu, kun oot hylsää taas. Hei, kato! Voi vittu, se on taas! Siellä on taas perhonen! Kato Nuomo! Nyt se kirja pois! Kato nyt tonne ylös! Siellä on aukka! Mitä? Voi vittu, jätä mut nyt rauhaa! Mä haluan lukea tätä pornoa tässä. Mene nyt vaikka ruukkaamaan, jos tätä tarve on jollekin tekemiselle. No voi vittu! Kai mä sitten menen ruukkaamaan. Nyt mä tiedän! Mun hattelesi! Nyt! Mä voin ruukkaamaan tästä! No, se on keskipäin, joka on enää häiritässä. Autoja, keppejä. Sitten laitetaan tänne siihen. Mä voit luen. Mä voit luen tänne sen. Saa. Poikki. Mitä vittua siellä nyt tapahtuu? Ja siitä haavaksi. Minä täällä muuta. Minä menettelen tässä. Ai. Minä otan rennosti. Tänne seksi mun. No voi vittu. Mikä vittu toiki on? Se on mun kyrpäni! Mitä? Siellä vittu muistuttaa hevosen kyrpää. Ole hiljaa, minä yritän nyt lentää. Mä lennän pakoon täältä sinua. Mä vittu lennän nyt. Voi. Mä nyt seivästä mua siitä. Nyt seis! Ennen kuin tapahtuu. Mene vaikka tonne. Painu vittuun täältä. Lennä vittuun vaikka Kiinaan asti. Minä otan tämän. Hei, se on mun! Mun on kyrpäni! Kato, minä teen nyt itse murhan tässä. Ai saatana! Mitäs helvettiä nyt? Apua, sieltä tulee jotakin. Minä lyön tätä. Mitä helvettiä? Ei muistat, kun puhuit tätä homojen mäkihyppykisoista? En mä edes muista mitään. Hyvää työtä. Niin. Mitähän me voidaan? Nyt meillä on tätä tämmönen kiitorata. Tätä voidaan laittaa Kiinaan asti. Ai muuten. Joo, mä otin jotain. Mä otin ihmestrepsissiä. Niin mun äänet on kyllä outo. Ai perkele! Ai vittu! Jalkapenetraatiota! Minä en voi liikkua! Kyllä. Sinusta tulee kuin nyrkkeen sakkiin. Minä saan sinut taas. Apua, se on krokotiileja! Apua! Ne syö minut! Oi. Noin. Sukset saa salaita. Ja tulee nyt tänne. Kun mä pystyn. Mun vatkia! Tulee tänne vaan. Sen. Sitten. Mä vedän tästä tänne. Voi vittu. Mistä näin ei saa tämmösen keksiä? Missä vaiheessa keksit? Helvetti. Noni. Ja sitten... Missä se mun kylpäliinen on? Hervetti! Ja hyvät naiset ja herrat, nyt seuraa aikaiset talvi-homolympialaiset. Tässä meillä on Hemmo-homo lentää kylpäliinöä. Ei kun menoks vaan sitten. Selvä! 3, 2, 1!
nolla. Ja lähtee! Oi! Au! Miks mä en vittu lähde? Sä lähti ihan hyvin. Nyt pakkii ja kato. No niin, mä sä haluat pois. Au! Takaisin sinne vaan. Mitä helvettiä? Siellä on naulat. Perkele! Ai mitä? Ei mitään. Sä vaan tunaroit. Minä tulen ottamaan naulat pois. No niin. Sä et enää kuulosta samanlaiselta kuin ennen. No ei niin, kun pitää käyttää kirosanoja ja silloin oikeassa kohdassa. Mitähän mahtaa olla se oikea kohta saada? Se on nytten, että hyvää matkaa. Toivotaan niin. Ja sitten lähtee. Ja sitten, kato, mitä helvettiä? Tullaan narusta päälle. Mä en näe mitään, musta tuli sokea. Mitä helvettiä? Nyt minä tiedän! Minun akkuni lentää. Hei, kato, päätä taas. Sitten minä hain täältä tämmösen. Sitten autolla ajan sinun päälle sitä autolla. Älä nyt! Älä helvetti! Mitä helvettiä sä oot yrittää? No ei ainakaan näillä. Näillä me ollaan minnekin. Minä sinne. Ja sitten käytetään taas päälle. Saa käyttää päälle. Aijaa. Hyvää työtä, jätkä. Eiköhän tällä päästä sitten kiinni. Sinä ajat. Ja minä lennän. Joo. Tulee ainakin halvemmaksi. Hei. Ei nyt kataa mennä oikein mennä pieleen. Mut pyörät pyörii. Mä oon valmis! Ei ku ajetaan sitten. Mennään! Kato vaan mitä mennään! Hei homo, sä mennät! Ai saa! Mitä sä oot apua? No niin, hei omoillaan tässä. Kiva kun sä oot hengissä. Sitä omoistellaan oikein kunnolla!